No niin, sitten lähdetään esittelemään tätä käyttäjätehtävää. Ensin on luotu stringit, käyttäjätunnus ja salasana. Sen jälkeen ollaan luotu konstruktori, se käyttää luomiseen, lisätty salasana ja tunnus. Sitten on luotu metodi, joka näyttää käyttäjän tiedot ja näyttää, kuten täällä näkyy, 3 viimeistä käyttäjätunnuksen kirjainta ja salasanan, jos on mennyt oikein. Sitten on luotu metodi, joka näyttää ohjeen, joka näkyy täällä tulostuksessa. Sen jälkeen on luotu metodi, joka tarkistaa, että käyttäjätunnus ja salasana on oikeet. Että vain näin tietyillä pääsee kirjautumaan. Sitten on luotu tää olio aikaisemmilla ehdoilla, joka eka tulostaa ohjeen. Sitten luo käyttäjän. Nyt on käytetty käyttäjä YKK ja salasana on salasana. Tietoja. Sitten tarkistetaan kirjautumistiedot. Jos kirjautumistiedot on oikein, näyttää täällä kirjautuminen onnistui. Jos ne on erit, kun sallitut, niin tulee virheellinen käyttäjätunnus tai salasana. Ja sitten tarkistetaan asia. Jos tähän laitetaan käyttäjä YKK salasanaksi salasana. Kirjautuminen onnistuu. Jos tehdään sama, vaikka pelkällä käyttäjällä, salasana vaikka joo, virheellinen käyttäjätunnus tai salasana. Sitten käydään nopeasti noin tärkeimmät asiat läpi. Tässä näytetään, miten saadaan 3 viimeistä kirjan tulostettua, kun käyttäjä on oikein. Luetaan tulee tää YKK, jotka on viimeiset kirjaimet täältä oikeasta käyttäjästä. Format stringiä on käytetty tässä dollarimerkillä, jotka sitten tulostuu myös. Sitten piti konstruktori toimii tässä. Luotu tää käyttäjä. Ja sitten se vielä täällä tietysti otetaan käyttöön. Tulee oikein, käytetään noita ehtoja, käyttäjän ehtoja, mitkä on luotu täällä aikaisempaa. Sitten vielä miten toi metodi on luotu. Miten console write-linea ja tää console read-linea, joka odottaa sitä. Ensin tulee käyttäjätunnus
Sen jälkeen tämä odottaa, käyttäjä vastaa siihen, mikä on käyttäjätunnus. Ja sama salasana, salasanan kanssa kysyy salasanaa ja sitten odottaa käyttäjän vastausta siihen. Ja sitten vastaa siihen annetuilla ehdoilla, että onko ne sitten oikein vai väärin. Näin toimii käyttäjätehtävä.